Terve! Bonusvaari hoiti juuri pankkiasensa verkossa. Verkkopankissa. Se on kuulkaa tosi näppärä juttu. Suotta sitä arastellaan, että olisi hankala ja vaikeeta. Ihan kotona voi hoitaa pankkiasiansa. Bonusvaari kannustaa kaikkia mummoja ja vaareja ottamaan verkkopankin käyttöön. Ja tulee ehkä yllätykset, että aika moni tykkää käyttää tablettia. Siis sitä tietokonetta, jossa näpelöidään niitä kuvakkeita ja sormilla tehdä asioita. Se on käyttöinen ja sillä pääsee mukavasti eteenpäin. Pankit on huomannut tämän, että ikääntyvät ihmiset tarvitsevat verkossa palveluja myöskin. Pankit koko ajan miettii sitä, että miten saadaan asiat hoitua nopeammin ja helpommin. Verkkoneuvottelu on yksi sellainen asia, mitä paljon nykyisin tehdään. Se tarkoittaa sitä, että asiakas vaikka istuu omalla kotisohvallaan, ja on tietokoneen tai, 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 läppärin, tabletin kanssa. Ja kun on kamera ja mikrofoni, niin voidaan hoida, hoitaa pankkia vaikka kaukanakin olevan pankkitutun kanssa. Tietokoneesta voi katsoa siinä neuvotteluyhteydessä asiakirjoja ja pankkipapereita. Se on aika näppärää. Ei tarvi raahautua pankkiin. Välimatkaa voi olla kilometriä, kymmeniä kilometriä satoja kilometrejä. Bonusvari kannustaa kaikkia ottamaan verkkopankin käyttöön. Ja sehän voisi olla vaikka sellainen juttu, että lapset ja lapsenlapset vois auttaa. Ajatelkaa, miten kiva leikki sitä voisi tulla, jos vaan lapsenlapsi voisi opastaa mummoa, vaaria, isovanhempaa tietokoneen käytössä, verkkopankin käytössä, tabletin käytössä. Ja sitten on tietysti vielä se some. Facebookit ja Twitterit, kaikki mitä tänä päivänä niistä löytää. Siinä avautuu ihan uusi maailma. Bonusvarjo sitä mieltä, että tietokoneita pitää käyttää. Some on hyvä juttu. Maailma tulee lähelle.